Lähdetäänkö me ihan rukouksella liikkeelle? Niin että taivaan Isä tulisi ja siunaisi meitä sanallaan tässä alkaneessa päivässä. Ja tuossa jo mainittiin, että kun Herra vain mua paimentaa, ei mitään multa puutu. Ja näin kun, jos ajateltais vain tätä Raamatun paikkaa, niin eihän meillä tarvittaisikin olla täällä seurassa eka. Tutki enää Jumalan sanoa, koska meiltä ei puutu mitään. Jos mitä Herra paimentaa kerran, niin eihän meidän tarvitsisi olla anomassa mitään. Mutta kuitenkin se ajallinen elämä ja oma synti kuitenkin painaa niin paljon, jotta kyllä me saadaan olla, jos ei puutun mittaan tätä ajallista. Niin saadaan olla ainakin pyytämässä omaan elämään Jeesuksen läheisyyttä ja lähimmäisille. Mutta mitenkä usein kuitenkin, jos meiltä jotakin puuttuu ja luulisin ainakin silloin, josta niin kun oli talvella tuo sähkökatkos ja yhteys on poikki. Kiukuttaako meitä yhtään, jos pannu on tulelle ja just pantu, että pitäisi päiväkahvit juua. Ja eikö se, jos ala ruveta heti kiukuttamaan ja puhumattakaan, jos siellä on jo pullat uunissa, että mitenkäs ne nyt päästyy tämmöiset asiat esimerkiksi. Kiukuttaako meitä, jos lähimmäisten välit, jos ei ihan tiekkä ja sanos silleen, kun minä haluaisin. Kiukuttaako nämä tällaiset asiat sitten meitä? Puuttuuko meiltä sitä Jeesuksen antamaa rakkautta, jotta ei niin helposti. Ja sitten, jos meillä on kellä puolisot esimerkiksi, mennään nyt vielä sinne asti. Pikkusen vastahakoisin sanan sanon, niin onko minä kiukkupäinen ja vastoin samalla tavalla? Niin kyllä se yleensä se kiukku löytyy sieltä kuitenkin sieltä omasta sydämestä. Asioita olisi hyvinkin paljon siihen syytä. No, kun Jumalan luokse ja taivaaseen matkalaisia ollaan, niin ei sinne ihan yksistään kaikki nämä menevät, vaikka sanot, että kyllä minä Jumalaan uskon. Mutta kun sinne ei ihan suoraa tietä sillä tavalla ole, että ei se meidän uskosta ole kiinni. Sinne se meidän pitäisi uskoa vielä Jeesukseen niin, että Jeesus on meidän edestä tehnyt sen sovinnon. Että meilläkin se mahdollisuus on. Ja tulla se Jeesus niin rakkaaksi, että me ollaan valmis keskustelemaan hänen kanssa. Mutta
Minusta kaikesta tärkein on, kun Jeesuksen lisäksi Jumala on kolmessa persoonassa, niin hän on pyhässä hengessä. Ja pyhän hengen työtä on aika vähän korotettu nykyään. Että pyhä henki on se, mikä meille suomentaa Jeesuksen työn. Ja se on kirjoitettu tänne sanaan ihan meitä varten. Ja ei se niin vaan, vaikka luetaankin, niin jos ei pyhä henki meille kirkasta tätä sanaa, niin eihän myös siitä yhtään mitään opita. Ja näin ollen. Ennen kaikkea minä halusin, että se pyhä henki olisi kirkastamassa meille täälläkin seuratilaisuudessa sitä sanaa, että se jopa jäisi meille tuonne muistiin ja päähän. Ja tällaisin terveisin minä taivaan isältä pyydän meille siunasta yhdessä olossa. Ja nyt sitten on vielä yksi pulma. Meillä tulisi olla nyt jokaisella halu näyttää, että minä olen Jumalan Jeesuksen omakki. Ja olisin valmis siitä todistamaan. Ja mikäli minä tätä porukkoa tunnen, niin näin sydämellä taitaisi kaikilla olla halu, jos ei yhdellä, niin ainakin kahdella sanalla, niin kirkastu omalta osaltaan tätä Jeesuksen työtä.